Moi. Tämän videon nimi on Romania. Kun me lähdetään 5 vuoden päästä, kun me tätä 30 vuotta, eli me lähdetään kesäkuussa ja sitten me mennään lentokoneen, mutta mä en tiedä vielä millainen, ehkä Finnair tai joku, niin kuten yhdessä videossa mainitsin, että me mennään ekana Bukarestiin ja siitä mennään sitten tonne Transylvania-junalla, niin mun ekana, kun meidän raha Suomessa euro, niin Romanian raha on lei. Niin joo, niin niin Romanian raha, niin mun perhe ei tiedä, paljonko maksaa junalla Transylvania Bukarestista, niin mä tiedän, koska mä oon tutkinut Romanian tietoja. Se maksaa 7 euroa, ei kallista. Ja mun lempisana romaniaksi on kiitos, eli se on romaniaksi multumeks. Mä tiedän, että romanian kieli kuulostaa vähän jännältä. Mä tiedän, mitä kieliä Romaniassa puhutaan. Siellä puhutaan romania, serbia, moldova, saksa, englanti ja sitten unkari, ja siellä ei puhuta suomea, mutta ja joo, niin niin joo, niin mä rakastan romanian kieltä ja mun lempikieli, mä saan puhua 3 kieltä, englanti, suomi ja romania, ja mun lempikieli on romania.